Moi, Jenni Aleksandrova. Mä oon toimittaja, juontaja ja nykyisin myös ravintoloitsija. Mä aloitin mun työt uutistoimituksesta ja sen kautta mä opin löytämään just ne oikeat asiat suuristakin kokonaisuuksista. Radiotyö puolestaan on opettanut mut siihen, että miten pidetään se kuulija otteessaan alusta loppuun saakka. Mä oon varmaan tehnyt tuhansia haastatteluja ja mä koen, että ne haastattelutilanteet on mulle just sitä ominta juttua. Se voi olla haastateltavalle todella jännittävää olla jossain tilaisuudessa haastateltavana ja mä koen, että mä saan hänet kyllä rentoutumaan ja osaan kysyä just ne oikeat kysymykset. Musta on ihana olla hostaamassa sellaisia pieniä intiimejä tapahtumia, joissa se tunnelma luodaan yhdessä sen yleisön kanssa, mutta toki on juontanut myös isompia tapahtumia. Mä oon ehdottomasti luotettava tekijä. Mä teen aina sen, mikä sovitaan. Ja pystyn tuomaan myös lisäarvoa tapahtumaan mun oman median kautta. Eli jos asiakas haluaa, niin me voidaan kertoa tapahtumasta mun Instagramissa, sosiaalisessa mediassa. Ja sitten voidaan myös jälkikäteen kertoa, että minkälaisesta tapahtumasta oikein oli kyse.